Se on morjesta taas ja ensimmäinen video pätkästy YouTuben puolelle ja oli vissiin ihan ok. Tai ainakaan kukaan ei sanonut mitään, että olisi ollut ihan huono. Niin täytyy varmaan sitten kuvata lisää, kun tää on ihan mukavaa puuhaa. Tosiaan viime videossa jäi kertomatta vähän tästä autosta, että mikä tämä niinku on. Joku 15 vuotta sitten rakennettu johonkin naisten SM:iin. On ollut 125 perässä. Kaikki herkut. Ikinä tälle ei ole sit kumminkaan viivalla asti päästy. Tää on niinku ihan uusi tavallaan. Nyt sitä joutuu vähän päivittämään tälle päivään. Tänään otetaan ainakin toi vaijerikäsijarru tosta pois. Siitä on vaijerit jo vedettykin pois, mutta otetaan se ainakin pois. Kaasupoliin pitää tehdä uudestaan ja se on siinä kuplaorkis alumiinikiinnikkeissä ja se ei oo kovin hyvä. Yllättävän taitavasti on kyllä tehty toppari kaasupolkimelle. Siitä edelliselle rakentajalle täydet pisteet. Kaasupoliin tosiaan niin Fiatti yleensä tehdään sillä lailla, että tämmönen tanko porata reikä tuohon ja sit se tulee tosta tunnelin läpi noin ja sitten siihen vähän muotoillaan ja siitä ne sitten vaan kaasuttelee ja toiselle puolelle pistetään kaasuvaijerille jotain reikää, että siitä sitten kaasuvaijeri. Ja sinne vähän jää tommoista röpelöä, mutta se ei haittaa. Kaasupoli on nyt siellä. Sieltä tosiaan menee nyt toi tanko läpi tuohon ja kaasuvaijerille on monta reikää, niin sitä pystyy valitsemaan vähän sitä kaasun liikkeen pituutta. On vähän ehkä ruma, mutta niin on tekijätkin. No joo, nyt täytyy vähän siivota ja ennen kuin iskä tulee, niin se saa muuten hepulia. Sittenhän se turvakaari tonne. Aluslätkät, niin tuo kaari tulee kiinni hitsaamalla, niin lähdetään tekemään siitä turvakaarta tänne. Turvakaari on nyt siellä hepis. Siitä tuli ton verran lyhyempi. Painoa pois edestä. Lautamäestä tuli tilattua jokkismiehen unelmien käsijarru. Itse koottava ja aika edullinenkin vielä. Näpätään se siitä kasaan ja heitetään autoa paikalle. Noin vaan, se on siinä. Siitä on hyvä pilkkiä nyt. Komia päästää sitten Honkajoella, kun ei päästä aurinkokaan silmiin, kun on toi lippa. Ja jos pimeä tulee, niin voi heittää valon päälle. Ja jos Honkajoelle ei keretä, niin Laitilassa on aina hyvät kisat. Joo, tankin vuoro tehdään toi tankki, niin toi lähtö muutetaan tonne alareunaan, niin se saa sitten ainakin koko ajan ainakin vähän se bensaa, vaikka bensapuppu hajoaa ees. Niin kuin nuo. Komiaa hitsata vanhaa bensatankkia, kun se yrittää koko ajan vähän leimahtaa. Niin tulee vähän fiilistä siihenkin.
Nyt jo vähän sikakin tie, että se voisi ehkä pitääkin, ettei oteta keräilystä ensimmäisenä viivalta pois, kun bensatankki vuotaa perhana. Joo, ruvetaan kokkaamaan tota jyvää. Reseptinä te tiedätte jo. Viime videossa kerroin, että omat männät ja touhut sinne. Joo. Hyllystä ei näköjään löytynyt muuta kuin supertekkiä, niin täytyisi varmaan semmoset jotenkin sinne sovittaa. Ei saakeli! Omat männät. Näähän on vielä paremmat. Näistä. Jyrsitään vaan toi monttu tosta pois. Supertekit on siinä rivis nyt. Nyt jos kuvitellaan sellainen hypoteettinen ajatus, että mä olisin laskenut kaikki ihan oikein, niin meillä pitäisi tulla mäntä 75 yli. Katsotaan. Kappas kehveli, sehän on 75. Ei olisi uskonut ensinäkemistä. Joo, en mä saa kasattua tätä vielä tätä alakertaa, kun ei mulla on männänrenkaita ja veivin pulttia, niin me voidaan öljypumppu katsoa tosta, että mitä me sille tehdään yleensä. Tosiaan tässä on pirun hyväkuntoinen siviiliöljypumppu purettu nyt. Tuolla on mäntä, niin otetaan sekin sieltä irti ja hoonataan toi niin sanotusti toi pytty, ihan niinku moottoriskin. Hoonataan se sieltä. Tällä on kuitenkin ajettu 200 000 ainakin siviilissä ja ei ole varmaan vaihdettu edes öljyä siinä välissä. Siellä on jousi. Ja sitten siellä sisällä oli tällainen mäntä. Nyt siitä on tommonen joku juttu, millä me saadaan toi NS hoonattua. No niin, nyt kun se on hoonattu, niin mäntä vaan tonne ja sitten kun se liikkuu siellä herkästi ja sit se on hyvä. Ei jää jumittaa sinne, että pysyy öljynpaineet. Ei oo niin sanotusti paineongelmia. Nyt se on kasattu ja siinä on varmistus vielä, ettei pääse toi tulppa pois tuolta päästä. Sitten tästä leikataan pikkasen pellisaksilla vähän reunaa auki, ettei se ota sitten, kun on siellä öljypohjassa näin, niin pienestä lommosta ei mene toi lyttyy tosta. Vaihdetaan toi pääsylinteri sinne. Se on yllättäen jumis. Tässä ei ole ollenkaan tappokatkaisua vai eri linjaa, niin
täytyy tehdä siihen, koska siihen pitää tulla semmonen pajeri tonne auton ulkopuolelle. Se saa sit päävirra vedettyä ulkopuolelta pois päältä. Vähän kun noita osia putsaili, niin sieltähän löytyikin joku legendahan tää on ollut. Heikki Sartovuo Purolaattor Team Liiga 83. Itä-Helsingin autokerho ry. Jos vetoakseli ei mene kerrasta paikalleen, niin koko kausi on vaarassa. Eihän se mene. Se on just kun aloittelija laittamassa ensimmäistä kertaa. Älä muuta sano. Toisella. Toka. Toisella. Muistakaa sit laittaa aina. Oi. Yksi kuplan laatikon tärkeimmistä osista. Pitääkö tuo kumi vaihtaa? Pitää. Okei. Se on lähdettävä hakee Fiatia, ettei autokanta pääse vähentymään pihassa. Onko sulla, Joni, mitään mietteitä? On. Se on aina mielenkiintoista, kun Santtu pistää viestiä, että voitaisko lähteä hakemaan yksi auto, kun sitä ei voi ikin tietää, mitä sieltä tulee. Viimeksi haettiin Saabia, nyt ollaan menossa sit hakemaan nyt aika hyvää Fiatia. Joo. Katsotaan, kun päästään pelipaikoille. Kuppila vihaa.
Ovi roikkuu. Ei huono kyllä. Kaikki jännitetty. Ei, kyllä tää on ihan perussetti. Perut äkkiä ton kulman taakse, ettei vaan nää. Tässä onkin Suomen hienoin pakosarja. Eiköhän se ole tämä video sit tässä tältä kertaa. Ja pistä taas videolla tykkäys, jos oli hyvä video. Ja katsotaan mitä ensi jaksossa tehdään. Laitetaan ainakin pyörilleen Fiat. Terveisiä Rautiaisen Jonnille. Se on moro!